50 vastaan veikkaus, miten käy? Ja tänne olisi pelinä rahaa. 2 euron naalu. Ja 20 senttiä olisi liina. Onneksi ei anta. Älä anna sitä poloja. Nyt se miesten panos. Se on oikea panos. Ei. 2 euron nappu. Nyt jotain. Siitä lähdetään tulemaan. 2 eurosta lähtee. Ei mitään. Siihen se jää. Siitä 4 euroa, 8 euroa, 16 euroa, tää kallon laite. Ei oo kovin hyvällä päällä. Siitä pääksi. 14 euroa. Ei tullut. 8 euroa. Kyllä. 16 euroa. 32 euroa. Lähteekö läpi? 90. Meneekö läpi? Siitä. Ei. Ja siihen jää. Siihen kun saa. Olisiko sen luo läpi? Ei varmaan. Ei anna päätyä. Monania. Olisiko Mikko? Siitähän se on. Kyllähän se bonaari tulee. Jos tuo 400 euroa hankiva. Toivottavasti voi tuplata. Sitä kirppu. Kää. Pupu. Älä ota tyhjää nyt. Silmä. Kää. Päästiin päätyä asti. Kää siellä. 8. Ei ollut kovin kuva. Mikä on kerta? 3x. No niin. 72. Lähteekö tuplaamaan vai? Laitetaan talteen, saadaan video aikaiseksi tästä. 99 euroa. Oli. Satasen voisi ottaa ulos. 4. Aloitetaan pois kosumussa. Se olisi lähtenyt tälle. Ei olisi osunut. Ei mitään. Noniin. Ei. Siihen ei jää. Nyt. 12 euroa. 24 euroa. Ei, siihen jää. Milloin saan tästä läpi tuplas aikaiseksi? Voisi sen tälle videolle olla. Eikä mitään. Vaildää pistää, mutta ei mitään tule. Pääs. 20. Ei tule. Lähetään tuolla. Ei nyt, kyllä ei. Ei oikeus. Bonaaria sieltä. Pistääkö uutta bonaaria? Kyllähän se pissi.
haistattu. Nyt se 400 euroa. Käärmelä. Koppis. Käärmelä. Koppis. Silmä. Ja siihen tulee. Se jäi siihen. Sieltä nyt kolme tässä tuosta. Yksen. Oishan se ollut samassa paikassa. Lähdetään tuttua. Nyt se on 36. 72. 100. Lähteekö läpi? Ja ei. Pysähtää aina tuolle 100 sieltä. Sieltä nyt. Lähtösummisen. 50. Asti mä joo. Eikä tää. Nyt sais jotakin jää. Bonaito. Ei. 2 €. 4 €. 8 €. Miinuksen puolelle meni. Siitä 2. Noussaanko vielä tässä? 4 €. Ei. Sydän. Tarvittais joku osuus. Tarvittais joku. No, sinne päätyy. Se mihin se on basegamitin. Siitä lähtis tuplaa. 8 €. 16 €. 32. 64. Rahaa vallin. Ja jätkää siitä. Yllähän. 192. Se on läpi tuplaus. No ei, kumpikohan se on? Mitenkään. Siittää 384. Läpi tukkuu. Helppo. Leppoa kos. Ja 400 ulos, niin se on haaste läpi. Oho, olis ollut tuplailla. Mennään nyt näin. Pääsis vielä yhdelle ponaarille vaan. Siitä 4 €. Lähdetään tippumaan. 8 €. Ei.
ei jos. Siitä mun on. Antaako vielä bonaari? Anna nyt se. Ei jää video vielä siihen. Vissi alkoi jakeilla aika hyvin. Nyt vielä päässä ylös asti, niin hyvältä näyttää. Niin tästä vielä se 400 euroa. Jää, me. 800 euroa saa. Jää, me. Ei. No jäi siihen. Olis saanut antaa vähän enää nyt. 3x. 1x. 2 euroa. Kaikki on 1x. Se oli hyvä, huono bonaari. Se jos tämän vältä läpi, niin... 8 euroa. Aikamoinen ihmetten tekijä. 16 euroa. Siihen kun saa. Ois saa antaa vähän ihan tuosta bonaarista. Vähän tuntuu sillä, että video loppuu tähän. Euro jäljellä. Viimeinen pyörä. Se olis 400. Aastellä. Slide to the left, slide to the right. Young wolf, I go wild in the night.